Suomalaiset ovat käsittämättömän hädissään kansallisesta ylpeyden aiheestamme Nokiasta. Tämä ihmefirma tekee kännyköitä. Ja sitten kun amerikkalainen elokuvastara Tähtönen koittaa leffassa jauhaa Nokian valmistamaan kännymasiinaan, niin johan menee yöhön koko Suomen sanomalehdistö ja Iltalehti ja Iltasanomat kirjoittaa koko aukeamanlaajuiset lööpit, että nyt se puhuu Nokian kännykkään siinä elokuvassa. Et luulis joka ainoan suomalaisen Lotia Uunon olevan nyt sit hädissään, että se kännykkä, siihen puhutaan elokuvassa, telkkarissa. Sitten kun niitä osavuosikatsauksia laitetaan kehiin, niin aina pitää väijyskellä, että missä menee nyt se ruotsalaisten säälittävä Eriksson. Ja hoho, kyllä meillä menee paljon paremmin meillä Nokia Suomessa. Että kolmannellakin vuosineljänneksellä oli piirun verran miljardia enemmän. Tämä suomalainen menestysyhtiö, jonka 90% omistavat amerikkalaiset eläkerahastot ja sveitsiläiset penispotenssipumppulääkefirmat, on nyt sitten hädissään olon syy kaikille. Olkaa hädissänne. Ehdotankin täältä saunan uumenista, että lanseerataan seuraavaksi menestystuotteeksi mäntysuopa, niin voidaan sitten lehdissä kirjoittaa, että nyt se Hollywood-tähti Nicole Kidman pesee alapäätään mäntysuovalla. Olkaa hädissänne! Taas on syytä olla hädissään. Kutsukaa hätiin Hannu Karpo, Elsio Itkonen ja Claude Kopteri. Talvi tulee. On jäätä, on lunta, on mustaa jäätä, on ruskeaa. Mitä nyt? Tulee talvi. Kun on liukasta, silloin autot eivät pysähdy. Kun on paljon autoja tiellä, niin on vähemmän tilaa mihin ajella. Kun hirvi tulee tielle, niin siihen ei kannata ajaa pahki. Toisin on eläkeläismummojen laita. Kysykää vaikka bemari kuskeltaa. Mutta minä sanon, kansa on helvetin tyhmää, mutta luulisin sen tajuavan silti ilman erillistä megafooni mediatoosa ilmoitusta, että talvella on jäätä, on liukasta, ja silloin ne ajelut ei kustannu samalla tyylillä kuin kesällä. Jos ette tätä tajuu, kuolkaa! Suomalainen kulttuuri on käsittämättömän väkevä. Se on niin väkevä, että kaiken maailman amerikkalaiset kikehinorointijuhlat asentuu tännekin heti kehiin. Ja kaikki on niistä käsittämättömän kolpsakoituneita. Halloween, Halloween. Minä sanon, apua, auttakaa. Minua pyhäin häväistään. Kummalliset kurpitsapäät. Pahat silmät ja suut leikattu ja sukkahousut asennettu jalkaan ja hiuksiin ja päähän. Meikit naamaan hinuroidaan ja vampyyriä leikitään ja tätä sitten opetetaan kakaroillekin. Kaupustellaan pauhetahdaksesta valmistettuja luurankohiluhiuhittimiä ja niitä ripustellaan sitten johonkin ja ha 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 on hauskaa. Karkki tai kepponen. Minä sanon, onko se kakka vai kuppanen. Molempia. Pahasti kussut. Kyllä paljastuu suomalaisestakin, vakavaiomeisestakin, punaniskasta
pikku hiluri sisältä, kun pääsee asentamaan meikkiin naamaa ihanan androgyynisesti. En oikein voi hyväksyä tämmöstä amerikkalaisen paskajuhlan viettoa Suomessa. Kaupallista soopaa. Totaalista potaskaa. Viettäkäämme oikeita kulttuurijuhlia, kuten juhannusta ja lappaa.